Tiffany. Glenn Medeiros. Nothing's gonna change my love for you. Sting, Prince, Donna Summer, Los Lobos, Foreigner, Bananarama, Ia Black. So wonderful, wonderful. Osta Hitline, Super Tupla. Mitä hän saisi olla? Yksi B-vitamiini. Siis tuoretta leipää. Säilytä huoneen lämmössä. Rautaa. Ruokaupan tuore leipä. Kokeile kuumana. Kuitua. On. On leivässä. Kala ja tuttu. Lempii tummaa. Salaatti ja vieras. Vaaleaa. Tuoretta leipää. Tiesitkö, että... Tule meille vaan. Meillä on aina tuoretta leipää. Tällä kierroksella on Lotto, Vakio, V5 ja Bingolotto-kupongeissa kysely. Vastanneiden kesken arvotaan uusi Seat Ibiza-henkilöauto. Korttiautomaatti on erinomainen keksintö kiireiselle tankkaajalle. Kortilla saa bensaa aina ympäri vuorokauden, edellyttäen tietysti, että ajat sellaiselle automaatille, johon juuri sinun korttisi käy. Aja Unionille. Meillä käyvät kaikki kortit. Kiireiselle Union korttitankkaus.